vaikka sieltä iskee Marko Koivisto iskee väliin. Ja nyt on sitten eräällä kolmos paikkakin. Se on uhattuna ja saman tien se on menetettynä kuin Toni Kesomäki. Nyt tää Teukesin nokkaa väliin ja saman tien kolmos paikalla, kun se lähtee sitten Koivistoa. Sarapää lähtee nousemaan ja Sarapää nousee nelospaikalle ja nyt on sitten Ketomäen paikka. Ketomäki lähtee haastamaan Koivistoa, onnistuuko ei ja nyt on vielä nelospisteellä. Ketomäki on ilmankoinen Koivistoa kiinni, mutta paikkaa ei löydy. Nyt on jo